Joo, tähän vielä jatkovlogi maanantaille. Kerkiä kaikki sanonut, mitä tuossa nyt mielessä oli ihan tuossa kaikkea. Suomi on vuottanut nyt alle 20 ja oliko se alle 18, kun ne nyt oli nämä. Niin. Maailmanmestaruuden nappas kummastakki. Ainoana maana Euroopasta ikinä. Vittu, tämäkö tiedä, on vielä vitu kopteri saatu. Niin, Yhdysvallat ja Kanadahan siihen on pystynyt. Sama temppu, että se on iloinen asia suomalaiselle jääkiekkolle tämä, että sieltä tullaan nyt semmoista sukupolvea ja rytinellä, että mitä on odotettu. Niitä on odotettu tosiaan niin pitkä. Ei tarvi miettiä ennen sitä, että kuka korpoo selänteet ja kuka korpoo koivut, että sieltä tullaan nyt. Tullaan vielä näkemään iloisia aikoja. Suomalaisessa jääkiekkoilussa tulemme näkemään vielä ihmeitä. Kultainen sukupolvi on tulossa. Siihen kannattaa valmistautua, koska tulemme elämään riemunjuhlia vielä. Ja pettymyksiä on tullut ja miettini. Minä olen alkanut seuraamaan MM-kisoja aktiivisesti, niin 14 kesästä asti. Minä olen nyt 33. Niin. Siitä kalkulaattorilla laske, että monetko kisat sitä on katsottu. Näin poispäin. Niin. Ja nythän on tosiaan niin, Parkkovi, Jokinen, Granlundi. Ne todennäköisesti tullut, jos pääsivät lääkäritestistä läpi. Että siinä on kovaa luokan vahvistukset, Parkkovi varsin, niin se on ilmiliekeissä, koko mies. Laine, kyllä minä Laine. Ahohan varmaan todennäköisesti päässö kissoihin. Ja Laine, kyllä Laine pitää tulla. Se on ihme, jos eipä Lainetta ota. Kyllähän se Laine, niin kun miettii ylivoimokki, niin se on aika tuhoisa tykki se Laine. Kun se piässöö sieltä lämäsemmä, niin se on hirveä tykki. Se on niinku, tää ei voi niinku sanoa, että kuinka tärkeä se olisi siihen ylivoima ja muuten niin. Olisi kovaa sana, sekki pelloja. No, kunhan Tapparaa nyt ensin tuo meistä ruvee hoittaa alta, niin eiköhän se Laine sieltä sitten tule. Tapparahan se voittaa tuo, eihän se niinku... Se on ainut joukkue, ketä minä oikeastaan kannataan koko Tappara nimenomaan. Minä aina tykännyt Tapparasta. Ainut SM-liigan joukkue, kenenkä pelejä on ikinä käynyt kahtumassa, on Tappara. Koska minä asuin silloin siinä jäähakametsässä. Ne jäähallin vieressä. Siinähän minä asustelin. Kissanmaa. Kissanmaa on siinä. Sen niminen paikka. Ja. Ei siinä mitään. En tiedä, huomenna pitäisikö puku lähteä ostamaan. Sehän on semmonen homma, että ensi kuussa menen naimisiin sitten. 20. päivä toukokuuta minä menen naimisiin ja minä sen sanonutkin. Eihän sitä tietenkään kaikki ole kuullut, nyt olla ihmiset. Mitä? Mitä? Sä oot sanonut joskus, että sä et mene naimissi. Tässä on nyt semmonen juttu, kun sä oot sanonut niin. Niinhän se on. Oonhan minä sanonut sen, että minä en ikinä tehnyt porkkanata persisiä, mutta minä sanon vaikka tuossa rillinurkalla sen nyttää. Tehnyt porkkanan analle. Kaikkea voi tapahtua, ihmeellisiä asioita, mitä ei ikinä uskokaan. Mitä ei ole ennen kuvitellut. Mutta niitä voi sitten yhtäkkiä elämässä tapahtua. Mutta joo! Tässä on tämmöisiä jatkokeskusteluja vähän vielä ja asetan kuortedollar mukaan. Jaha, tiellä pojat nukkuu. Tiellä sitä rytkötettä. Tielläkö sitä pruunokki kuule niin Blackmurjani niin
Tiellä. Niin. Tähän ollaan kuule Bruno, niin 3 vuotta kohta tallustettu YouTubessa, niin 3 vuotta oot sinäkin ollut kuule, niin kyllä ne tietää kuule mikä murjani sinä oot. Mä pitää laitella tässä video nyt linjalle ja lähteä sitten saunaan. Täällä ei oo muuta ensimmäinenkään video vielä tullut vittu kun tuo YouTube on niin vitun hidas nytten tänä päivänä. No tuollahan tuo on ehto ensimmäinen kerta. Maanantai, $4 on sen nimi. Ja tässä tulee niinku volume 2. Tämä video. Ja kun työ kun katsotaan tämän videon, niin kello on nyt 21.35. Mutta kun tämä video on linjalla, kello voi pidä ihan mitään vaan. Tästä ei ikinä tiedä. Itse sitten näytetään paljon kelloa, että se voi olla 11, 12, ihan mitä vaan. Mutta lopetellaan näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Täältä tähän.